Moi! Lähelle suunta ei kauan. Se puoli. Se puoli. Alo! Nyt kuuluu. Noni. Terve kaikille! Mä oon Harri Kivistö, mä oon Piraattipuolueen puoluesihteeri ja täällä Pirkanmaan aktiiveja. Mikä tässä aktassa on niin kauhean pahaa? Onko akta kaikkein pahin tällainen vastaavanlainen sopimus? En tiedä. Onko siinä kaikkein pahimmat jutut, mitä on ajettu läpi ja mitä tullaan yrittämään ajamaan läpi? En tiedä. Mutta jostain syystä nyt on tarpeeksi ihmisiä herännyt, tarpeeksi on noussut tietoisuutta asiasta. Nyt on stopin aika. Raja vedetään tähän, ei metriäkään vasemmalle, ei metriäkään oikein. Tässä on raja. Ja mitä tämä tarkoittaa, että me nyt pysäytämme ahtaan etenemisen? Se tarkoittaa sitä, että kohta kelkka kääntyy toiseen suuntaan. Tähän mennessä vapauksia on rajoitettu, yksityisyyden suojaa on rajoitettu. Internettiä on rajoitettu sillä tavalla, että se ei toimi niihin, kuin se voisi toimia. Kansalaisoikeuksia on lähdetty rajoittamaan. Se on ollut se meidän tiemme. Nyt tämä tie on päätöksessään ja me käännymme toiseen suuntaan vaatimaan oikeuksiamme ja vapauksiamme internetin maailman kansalaisina. Pari faktaa tästä sopimuksesta. Sitä on valmisteltu monta vuotta täysin salassa. Kiitos. Joo, okei. Okay. Sanotaan, että pykälät on täytetty, kaikki pilkut on katsottu. Mutta jos kansanedustajat eivät saa sopimustekstiä luettaviin hyvissä ajoin, niin ei se ole mitään avointa käsittelyä. Se on salailua. Se on salailua. Se on sensuuria. Tuo kylti sanotaan, se on sikailua. Se on juurikin sitä. Tämä on... Kuulkaa, mikä on aktan tarkoitus? Kuka tietää aktan tarkoituksen? Tietääkö keisä kukaan, mikä on aktan tarkoitus? Määräntämisen vastainen sopimus. Aktan tarkoitus on pitää yllä maailmanlaajuisia kansainvälisiä keinotekoisia hierarkioita ja monopoleja. Sillä on tarkoitus estää köyhien maiden lääkkeiden levitystä, jos ne jollain tavalla mahdollisesti jonkun maan lakien mukaan loukkaavat patentteja ja niin edelleen. Sillä on tarkoitus estää, että näitä tärkeitä esimerkiksi vaikka ympäristöteknologiaan liittyvää patentteja ei voida käyttää kehitysmaissa, jolloin kehitysmaat eivät voi toteuttaa niitä ympäristösopimuksia, joihin ne haluavat mukaan ja niin edelleen ja niin edelleen. Tämä on ihan vaan kansainvälistä kauppapolitiikkaa. Tällä sopimuksella yksikään luovan työn tekijä ei tule näkemään lisätienestejä. Tämä ei ole heitä varten. Tämä on pelkästään geopolitiikkaa, kauppapolitiikkaa. Muistakaa, tässä on tietenkin Yhdysvallat ollut tärkeänä osapuolella takana. Mutta meillä ei ole mitään varmuutta, aikovatko he edes ratifioida tätä sopimusta. Eivät. Todennäköisesti eivät. Vaan kunhan saavat vain kolmannen maailman mukaan. Tärkeimmät vastustajat tässä sopimuksessa ovat olleet edelleen Brasilia, Intia, Meksiko. Sellaisia kehittyviä maita, jotka ovat mielellään tulossa kansainväliseen kilpailuun, kansainväliseen areenalle. Mutta immateriaalien oikeudet estävät heitä aivan tuhottoman paljon. Me olemme nyt täällä Suomessa ja mietin, miten akta vaikuttaa meihin. Me emme tule sitä koskaan tietämään onneksi, koska me pysäytämme aktan. Mutta kuunnelkaa, sitä ei tiedä kukaan muukaan. Sitä eivät tiedä sopimuksen laatijat. Se on niin hämärää tekstiä, siellä ei ole mitään konseptia määritelty kunnolla. Joten, vielä kerran, stop akta! Stop akta! Kiitos! Kiitos!